Raikuva, katso mun paitaa. Ah, sä oot siellä, joo. Näetkö sä mitään eroa tässä mun paidassa? Miks tää on näin... Onks sulla tää paita jotenkin tumman musta? Oo. Oh. Tai niinku mun screenillä näkyy, että toi paita on ihan tumman musta. Tällaista paitaa ei oo GTA:ssa. Tän väristä ei oo mahdollista saada GTA. No mistä hemmetissä sä oot sitten saanut ton sitten? En mä tiiä, mutta tän tumman, niin näin tumman väristä ei voi saada GTA:ssa. Joo, mä vähän ihmettelen, että miten tää voi olla mahdollista, että näin mustan paidan voi saada. Ei, en mäkään koskaan nähnyt tommosta paitaa, niinku mitään hemmettiä. Joo, ei tossa lue yhtään mitään oikeesti. Mutta mäpäs voisin käydä katsoa sen vaatekaupassa, että miksi tätä pitää. Mistä tää muuten myydät? Sanoo, että mulla ei oo paitaa päällä, kun mä meen tänne näin. Mutta sulla silti on. No niin, tää kun me mei tänne, niin tää sanoo, tulee paitaa päällä. Tää on, tos vaan lukee, että no top, se on mulla päällä se no top. Ja mulla on mitä? Joo, me ollaan vähän rikottu tää peli. Ja yhtäkkiä vaan mitään hemmet, ja yhtäkkiä olikin näin musta paita vaan päällä, ja sitten mä ajattelin, että mitä? Että ei tää voi olla mahdollista, että miten, mitä mä oikein tein. Niin nyt mä unohdin jo, että mä itse painoin sitä noutopu, niin mulla ei oo mitään paitaa päällä tällä hetkellä. Mä en periaatteessa niinku ihan alasti tästä kehon kohdasta. Niinku pelin mielestä. Niin. Mäpä etsin T-paidat. T-paidat. Give me a shout if you have a question. Katon kaikki läpi. Mäpäs oikein niinku ostan. Miks mä rupeen aina joka kerta nauramaan, kun mä katon tätä mun skiniä? Black Term! Nää lasit ei sovi tähän oikeesti. Mäpäs vertaalle. Ei sinne päinkä. That's a great price. Ei sinne päinkä. Siis tää... Ei täällä myydä ku vaaleita paitoja oikeesti. Ja sulla on tommonen ihan tumman musta paita. Tääkin mies on samaa mieltä. Ei. Mä en tiedä mitä sanoa oikeesti. Mä en niinku tiedä oikeesti. Ota, mäpäs voisin mennä koklailla ottaa tän paidan pois. Mä en tiedä. Jos mä en saan tän paidan pois tästä, vai mä vähän yritän myös näin. Raikku, mä sain taas sen paidan. Welcome to the most exciting store in the whole world. Joo. Joo, niinpä saitki, joo. Niinpä saitki. Ei. Miks me ees tultiin pelaamaan GTA:ta, ku... On mulla vähän oikeesti kukaan tää peli jotenkin. Joo. En minä huomannu ollenkaan tommosta paitaa tossa vaatekaupassa. Minä hittoo mä nyt mee? Anteeks, mitä peli? Minne? Minne sä nyt menit? Siis mä menin tänne sun nightclubin karaokeen, mitä hemmettiä? Ei... Niinku... Joo, me ollaan niin rikottu tää peli, oi. Mä en tiedä, mitä sanoa. Ensin mä saan vaidan, jota ei oo GTA:ssa. Niin. Sitten sä vaan yhtäkkiä
teleporttaa mun karakeen, vaikka mä vaan menin silleen niinku yksin sinne silleen, että silleen, että sä et ois pystynyt tulla sinne. Niin. Ja mulla on ihan riittävä etäisyyskin siihen, mutta mä silti vaan spawnasin siihen ilman syytä vaan. Sillä jossain vaiheessa on ihan korkeaa, en tiedä oikeesti ihan... Oikeastaan mä voisin ehkä mennä nyt jo sitä mä oikeesti. Joo. Joo, ei, ei, joo, ei. Joo, ei. Joo, mäkin taidan lopettaa. Ei helvetti, tää on niin paskana.